Ja nyt minä menen hakemaan lelusammakkoni takaisin. Ei saa törmäillä toisiin. Minä ihan säikähdin. Mikä sinun nimi on? Kvaak! Ai niin joo, sinähän olet sammakko. Mitä minä oikein hepsin? Et sinä tietenkään osaa puhua. Kvaak! No älä nyt suutu. Ei se ole sinun vikasi, että et sinä osaa puhua. Äsken jo ajattelin, että sinusta olisi voinut tulla minun kaveri. Vähän se olisi ollut nimeni hienoa, jos minulla olisi ollut puhuva sammakko ystävänä. Minun nimeni on Kvaak ja tietenkin minä osaan puhua. Oho. Anteeksi. Saat anteeksi. Vautsi vau. Sinä olet ihka oikea puhuva sammakko. Niin olenkin. Vaikka toisaalta olenhan minä ihka oikea supersankari. Vautsi, ihanko totta? Kyllä. Lähde seikkailuun, kerran hurjan siirin. Täällä lauletaan ja paljon hauskaa pidetään. Lähde seikkailuun, kerran hurjan siirin. Voit nähdä sammakon ja tiikerinkin. Hei, meillä on ihan huippuesitys, jonka nimi on Supersankari Siiri Ja sammakko Kvaak. Ja me voimme tulla myös teidän luoksenne taistelemaan kiusaamista vastaan. Lisätietoja löytyy netistä www.turkoosi.nettisivu.org. Lähde seikkailuun, kerran hurjan siirin. Täällä lauletaan ja paljon hauskaa pidetään. Lähde seikkailuun, älä ujostele. Voit nähdä sammakon, minä ja tiikerinkin. Lähde seikkailuun, lähde seikkailuun, lähde seikkailuun. Sinäkin. Padada, padada,